Tervehdys arvoisat katsojat. Se olisi taas keskiviikon kauppakassin räknääminen. Tuossa on broilerin nukketti ja kanelia maustetta. Ne kanssa loppuu aina yllättäen, mutta musta pippuria. Sitä tarvitaan monenkin tarpeeseen. Ylikypsiä saunakalpaa, ylikinkkua ja sitten vissyä. Sitivissyä on tämä. Ja sitten meikäläisen herkkua, veriohukaisi. Koskikylän veriohukainen. Näitä mä en ole testannut. Tässäkin täytyy tehdä sitten makutesti vielä. Sitten tonnin kalaa oliiviöljyssä. Kartanon nakkeja, noihan on hyviä. Hyviä kuin mitkä. Sitten tässä on Bergmanin porsaan ohut leikettä. Eli siitä tehdään vielä maittavat materiaat. Edamia. Ja pakaste mansikoita, että saataisiin nakkeihin ja lihapulliin tehtyä lisuketta. Kotleria. Tässä on kukkakaalia, pakaste, versio, kahvia. Sitä kuluu kyllä jonkun verran, varsinkin on aamulähetysti aikaa. Tuntuu, että menee vähän vielä enemmän. Sitten tuossa on maidon korviketta, gardemummaa, jauhettua paprikkaa. Ja paalaisviipaleita. Sitten tässä on tämmönen hyvis. Tuossa toinen Milbona. Näitä jogurtteja, missä on noit makuaineita. Riisi frutti. Kattokaa, kun herkkä kuva. Menee ihan aikuisille kyllä, mutta hieno kuva. Mansikka riisiflakki oli tossa. Rasvaton maiteen rahka. Tossa on vähän sitten sipsejä. Noi on hyvin kyllä noi sipsit. Et niitä kyllä syö ihan huvikseen. Ei tälle sokeria kannan. Siis muroja eikä sipsi. Tää tuli takaa kommentti. Mutta niin just muroja, ei syö ihan huvikseen, ei tarvi edes makeutusta. Sitten tuossa oli kurkku, lisää nämiä. Tuossa on sitten näyden jauhelihaa, riisifruttia, tomaattia. Sitten täällä on kyllä ihan oikeitakin maitoa. Ei ole korvikkeen varassa tämä homma tällä hetkellä. Sitten olutta. Tänähän Vermon ravit, niin mä kyllä kävin jo saunassa. Tuossa on vedessä tunnikalaa ja toinen vedessä. Ja sitten vähän olutta vielä. Sitten täällä on vielä limsaa. Jaffa, siti jaffa. Joo, eli tässä on nyt keskiviikon ostokset ja pääsee raviin. Urheilua seuraa, niin kyllä näillä nyt luulisi sen ajan pärjäävän ainakin. Hauskaa päivänjatkoa kaikille.